No niin. Eli tänään on taas tässä vähän erityisjuttua. Eli erityishelkkua. Kun hyytelöt. Taas mä en osaa lausua. Ei hylly, kun hyydelö. No, hyydelö. Eli meillä löytyy ainakin tämmönen. Tää on joku sitruuna. Tai ei sitruunkaan, kun jaffa. Ei jaffa, joku sellainen. Ja sitten meillä löytyy sitten tämmönen. Tai joku persikka. Joo. Ja sitten meillä on 2 kappaletta näitä, eikä 1 kappale näitä. Eli joo, mä sitä vaikka aika tämmönen. Tässä on sisällössä aika siisti. Tässä on joku. Se on tämmönen. Näyttää ihan jotain. Otetaan vaikka. Joo, näyttää vähän. Otetaan sitten. Oha. No niin. Tässä on tää viemiä, että mikä tää on. Sitten otetaan vaikka koko hyytelökuppi. Miten tää voi ottaa sitten jotenkin tosi viisasti. No. Tässä on hyytelö. Näyttää sitten tää ulkonäköiseltä. Tosi viisasti. Joo, tällä. Eli se on tämmönen slime-tuntunen mun mielestä ainakin. Tämmönen tosi. Joo, ja. No mitä? Sitten on vaan tämmönen. Ota! 一会儿我去。等多长时间？你等一会儿。10分钟。Että kun nämä ihmeä jutut. Äiti aina keskittää ja kaikki keskittää häiritsee mun videojuttua. Mutta ei sitä ainakaan haitata. Ja tämmönen hyytelö, sit maistetaan sit kuikee kunnon pala. Tää maistuu kyllä yhtään erilaista. Ja ei tää maistuu kyllä mitään sellaista. Maistuu sellaista tosi. Tääkö on joku slive-duudunen. Oho. Ja tässä oli se mitähän. 5/5. Hyytelö on hyvä. Tässä on joku valkoinen osa vielä. Tää on vähän kovempi kerros. Eli tää on vähän pehmeämpi kerros, tää on vähän kovempi. Tää on tämmösen slime. Joka. Ei näe. Tää on hyytelö ainakin. Hyytelö on paras. Sitten meillä on toisena tämmönen persikkamakuna. Ei. Noniin. Tässä, oho. Ei että kun. Tuo. Mikä se olikaan? Noniin. Samanlainen hyytelö, paitsi eri väri. Tämmönen. Kyllä. Tässä on jotain sisälläkin jotain ihmeellistä. Tää valo kyllä jotenkin häiritsee. Tuo paska. Ei saa kirjoilla nyt. Tässä on joku. Joo, tämmönen. Sitten maistaa sitten tämä hyytelö. Tosi makealta. Mutta. Otetaanko tälleen? Tässä on joku. Mätti. Joku sellainen pala. Onko tää kookos? Joo. Kookospala.
Hyvä. Sitten tässä vielä toinen kookosvalo, mutta mä en jaksa nyt sitä näyttää. No okei, näytetään vaikka se toinenkin. Kookospalaa. Joo. 5/5. Joo. Sitten meillä on tämmönen pinnan. Tää on tämmönen venyy aika hyvin. Hyytelö on paras. Tää on tosi hyvä. Sitten meillä on nää viimeinen. No tää on testattu, mutta tästä on vielä viimeinen. Tässä taas jotain liemeä sitten. No niin. Samanlainen hyytelö kuin säkki. Tämmönen tosi... Kato, otetaan vaikka... Hyytelö. Sitten vaan testataan se tämä hyytelö. Tosiaan tässä on tämmönen vielä pala. Tää oli joku... Mikä tää? Mandariini. Tää oli mandariini. Tää mandariini. Niin 5/5. Vaikka tää taas tää pohja irti. Tämä pohja on hyvä. Mä tykkään tästä pohjasta. Kato venyykö tääkin. Joo, ei tää... Tosi pehmeä. Slimeä tuntoinen. Tääkin voi... Kuvitella, että vaikka tämmönen slimeä voi syödä vielä. Mutta tää ei veny ainakaan hyvin. Sitten se hajoaa. Siinä on kaikki. Joo, eli tosiaan hyytelökin maistettiin. Mä tiedän. Tää oli 5/5. Mä tykkään hyytelöstä. Mä en tiedä, ootteko te ikinä syönyt hyytelöä? Tuskin paljon ainakaan. Koska Suomessa ei ainakaan hyytelössä. Hyytelö voi itse tehdä. Kyllä niitä voi itse tehdä, mutta ei ainakaan myynnissä. Mutta joo. Tää video tässä ja hyytelö on paras. Se on hyvä. Mutta ei ole ainakaan kovin terveellistä, mutta ihan sama siitä. Ja tää on video tässä ja kommentoikaa ja likäkkää. Ja kommentoikaa miten tykkääkö te hyytelöstä tai halukaa sitä maistaa. Joo, ja tää on video tässä ja moro. Boom. Ei vielä.